Tervetuloa Tampere Trail Running 10-vuotisjuhla juoksuihin. Oikein mukava nähdä, että tänne on näinkin sankoin joukoin saavuttu paikalle ja oletettavasti vielä joku tulee tuossa myöhemminkin. Ja tosiaan vähän historiaa. Tarina alkaa siitä, että mähän vihasin juoksua. Ja sitten tossa valmistuin ja siirryin työelämään ja piti joku harrastus keksiä ja lapsiakin oli tullut ja tämmönen joku joukkuelajeista ei enää oikein ollut siihen, niin sitten toi suunnistus oli aina vähän kiinnostanut ja meni ensimmäiselle iltarasteelle ja sehän oli menoa sitten se. Suunnistus on ollut tähän asti niinku varsinainen semmonen niinku rakkaus ja siinä kohtaa sitten ajattelin, että tuolla iltarasteella niin ehkä menisi vähän paremmin kun pikkusen kävisi lenkillä ja tuli se motivaatio juoksuun ja toi asfalttijuoksu ei koskaan hirveästi kiinnostanut niin sit kun rasteilta saa aina karttoja niin mä rupesin sitten treenaamaan ja juokseen sitten metässä näitä polkuja ja silloinhan ei, tämähän siis vuosi oli 2008 kun mä aloitin tuon suunnistuksen niin polkujuoksuahan ei, tai oli varmaan lajina, mutta en mä ollut semmoista kuullutkaan ja siitähän meni sitten 6 vuotta vielä kun rogainingia eli näitä pitkiä suunnistuskisoja niin aloin harrastaa ja sitten oli toi Salpaus Rogainin 2014 ja siellä oli semmonen kaveri kuin Santtu Eerikkilä mulla niinku parina ja siinä vaan sitten matkan aikana juteltiin, niin Santtu kertoi, että hän harrastaa polkujuoksua. Ahaa, joo, okei, tämähän kuulostaa, sitähän mä teen ja sitten juteltiin siinä, että oli tämmösiä niinku Facebook-yhteisöjä, vai mä en tiedä katoinko mä sitten, mutta en mä muista. Kuitenkin kävi ilmi, että tämmönen juttu oli niinku rantautumassa Suomeenkin lajina ja se oli sitten tosiaan 10 vuotta sitten. Se oli semmonen ehkä viikko tai 2 sen kisan jälkeen, kun mä ajattelin, että minä pistän semmosen Facebook-ryhmän pystyyn, että kyllä Tampereellakin pitää saada polkujuoksu niinku lajina kartalle, kun lenkkeili paljon tässä kaupissa ja hyvin harvoin, jos koskaan tuli ketään vastaan. Ja yksi ponni siinä oli, että pitäähän tätä niinku tuoda ihmisten tietoa, että täällä on näin mahtavat maastot, että tää on niinku ihan huippuhommaa ja kukaan ei tätä tee, että tiedon levittäminen ja tietysti sitten myös niinku juoksukavereiden hankkiminen, että ei oikein en ole täältä kotoisin enkä missään juoksuyhteisössä koskaan ollut, enkä kestävyyslajeja silleen harrastanut niin kuin missään porukassa, niin ei ollut sitä semmoista niinku viiteryhmää, niin sitten tempasin Facebookin ryhmän pystyssä, että jos sinne nyt muutama kymmentä löytyisi, että sieltä joku sitten saa innostua ja kaverit löytyä. Ja nyt meitä on 2700 siellä ryhmässä. Ja ihan hyvin on sana levinnyt ja sittenhän se rupesi aika nopeasti näitä ryhmiä ilmestyy ympäri Suomenmaa ja laji oikeastaan aika nopeasti sen jälkeen otti niinku tuulta siipiä. Siinä meni ehkä semmonen vuosi tai 2. Sitten tuli niinku trendi. Trendi oli niinku hyvin vahvasti kyllä siinä kohtaa jo niinku nousemassa, että sit vaan niinku tietoisuus levisi ja enemmän ja enemmän jengiä tuli mukaan. Että ensimmäinen yhteislenkki järjestettiin, meitä oli 2, eli minä ja toi Reima Saari. Reima ei ole kyllä ollut kauheasti sitten nyt enää jälkeenpäin niinku lenkeillä mukana, mutta se oli heinäkuun ihan alkua ja sen muistan vaan, että sit oli pari viikkoa Jukolasta oli aikaa. Juteltiin Jukolan vielä, hänkin oli suunnistaja. Mä en ite ollut siellä Jukolassa. Se oli erittäin märkä kesä ja muistan, mentiin nilkkoja myöten tuolla Kurassa. Lähettiin varmaan tosta UKKlta tai tosta Kauppasportcenterin tienoilta. Ja täällä justiin näitä Niihamankin polkuja mentiin ja oli todella märkää. Ja
se jäi mieleen. Semmoinen oli ensimmäinen yhteislenkki. Ehkä 1,5 tuntia juostiin siinä. Mutta seuraavalle lenkille muistaakseni tuli jo enemmän. Siitä mä en muista, milloin se järjestettiin. Varmaan siinä heinä-elokuussa. Siitä se pikkuhiljaa sitten lähti. Ja jos ihan lyhyesti, niin viime vuonna mä laskin tuossa toimintakertomusta varten niin yli 60 niin kuin yhteislenkkiä tai tapahtumaa oli niin kuin kalenterisesti sitä kutsuja. Sen lisäksi vielä niin kuin tietysti siellä varmaan jotkut, jotka eivät halua kutsua laittaa virallisesti ja huutelee vaan siellä seinällä, niin sitten päälle. Kyllä tässä nyt on lenkkejä järjestetty 10 vuoden aikana. Varmaan ainakin 500. Alkaa olemaan niinku touhua ja tässä on 4 minuuttia vielä aikaa näköjään. On tasatunnein aina joku pieni muistalo. Tasatunnein aina, joo. Anna vähän ennen aina starttia. 5 minuuttia. Katsotaan kuinka pitkään alkaa juttujen taso, että kannattaa olla loppuun asti, koska alkaa radikaalisti laskemaan ja toi sisäiset niinku estot poistuu, niin alkaa tulemaan varmaan aika levotontakin settiä. Kunhan vaan pullatarjoulut pelaa, niin suu käy. Juu, ja vatsa toimii. Mainosta nyt sitä treeniryhmää. Niin joo, ja siis mitä nyt tässä on isoja asioita, niin treeniryhmä on perustettu, mitähän siitä on, 4 vuotta sitten, jotain semmoista. Joo, ja Raimo Arvola, joka menehtyi viime kesänä traagisessa onnettomuudessa, niin sai sen aikaa ja perusti ja treeniryhmä toimii, se on erittäin hieno osa meidän toimintaa, eli siellä ohjatusti liikutaan valmentajan johdolla ja viikko-ohjelman mukaisesti. Ja se on itsellekin tuonut kyllä niin kuin laatua harjoitteluun huomattavan paljon. Että itse en ole nyt siinä sitten ehtinyt olla mukana, että 2 vuotta olin ja oli tosi hyvä. Kyllä suosittelen kaikille, että mukaan vaan. Ja yhdistys perustettiin jotain ehkä 6-7 vuotta sitten, muistaakseni. Varmaan 6. Joo. Et yhdistys sitten pyörittää näitä raha-asioita ja saadaan raha-asioita ja saadaan järjestettyä tämmöisiä tapahtumia. Ei tarvitse kenenkään henkilökohtaisella tilillä käydä. Ja treeniryhmä ja nyt sitten Voimaa metsästä tulee taas. Meillä on rykviryhmä kasassa ja järjestelyt jo käynnissä hyvällä mallilla ja siinä on taas aamulehti mukana ja nyt systeemit vähän paranee, pikkusen muuttuu lähtöpaikka ja reitit ja silleen, mutta talkoolaiseksi tietysti kaikkia kutsutaan sitten nyt ja vähän myöhemmin ja ne jotka ei talkoile niin vähintään osallistuu sitten. Hyvä. Lyhyesti tapahtumasta, eli se reitti on merkattu 7 kilometriä, se lähtee tästä tietä pitkin tonne etelään ja siitä mastolta lähtee polulle ja kiertää tuolta golfkentän viertä ja sitten sinne Toimelantien toiselle puolelle, josta se tekee, siinä on ehkä ainoa semmonen jyrkkä mutka niinku oikeille, että se lähtee sitä Kyrönvuoren viertä ja menee tuonne rantaan ja sitten mennään rantapolkua ja noustaan sitten siitä talon kierron kohdalta, siellä on se mökki, niin siitä tulee sitten tuohon Soukonvuoreen luonnonsuojelualueen reunalle ja siitä sitten tuohon tielle ja tietä pitkin kaupin teknisiltä polkua toi Vihamajakan ranta. Ihan puolen vuoden näin. Tässä on sitten vähän saunaa sitten 12 sauna lämmin ja se on niin kuin 4:00 alkaa sitten yleinen vuoro. Mutta eiköhän sitten jos joka sinne asti jaksaa juosta, niin varmaan vielä mahtuu sinnekin sekaan. Nytkö? Puoli minuuttia, niin lähden. Mä tiedän missä reitti on. Mä kuunnellut ohjaa. Tuonne päin. Seuraa muita. Merkattu yhtä hyvin Voimaa metsästä.
Sovitaan, että Ultratimo on sitten viimeisenä tässä alkukierroksella. Joo, katsotaan. Pari pummia, 15 kilsaa aika kerta. Jarmo, sä voit ottaa puhelimella. Se on ihan hyvä, jos Hyvä. Mennään ensimmäinen kierros silleen rauhallista vauhtia. Niin kuin pikkujouluissa. Niin kuin pikkujouluissa. Sillä että eka letka meni. All right, let's go. No niin, se tuli nopeaa testattua. Joo, ja se oli tosi jees. Meillä oli se hoitopaikka. Joo. Niin kuin pari kertaa viikossa. Muutama tunti. Vain 60. Sitten heti kurapolkua, kura suoraan alkuun. On hyvä kannan lainakengä. Aivan. Ja se oli paavissa noin keijät rinteen vieressä. Niin. Tätä sit saa mennä. Oh.